Jalat eteen viereen, taakse viereen. Sun kannat varpaat tekee näin. Charlestonin askel. Kädet mukaan. Nyt värivalot tuikkikaan on showtime. Sua ilta ihmeellinen odottaa. 4 sivulle. Mut kuka kuulee kulkijaa, joka yössä Kaksi vaeltaa? kädet. Ei koditolten kuoron laulaa saa. Alusta Charleston. Yeah, nyt bändi panee parastaan, on showtime. Sä näet mimmit korkokengissään. 4 sivulle. Mut kuka tulee katsomaan, kun mä tartun kitaraan? Kaksi kädet. Laulut lentää City käytävään. Soita pienoa. Nopeammin. Kurkota sivulle. Soita torvea. 1 sormi kerrallaan. Posket mukaan. Fiilistele. Alusta Charleston. Mä tahdon Savoy teatteriin, on showtime. Mut poket huutaa painu helvettiin. 4 sivulle. No mä en lähde minnekään, mä olen tähti ja tähdeksi Jats kädet. mun nimen tuutte kyllä tietämään. Alusta. Nyt värivalot tuikkikaa, on showtime. Sua ilta ihmeellinen odottaa. 4 sivulle. Mut kuka kuulee kulkijaa, joka yössä Jats vaeltaa? kädet. Ei koditolten kuoro laulaa soo. Ja alusta. Ei koditolten kuoro laulaa soo. Sivulle. Showtime. Jats kädet. On showtime. Vielä kerran alusta. On showtime. Sivulle. Showtime. Jats kädet. Jatka näin.